Noin. Sitten. Kuka haluaa ottaa? Sinä. En minä halua ottaa. Okei, mä uraan. Joo. Puhu kovaa ääneen. Missä on musiikka tossa? Uudestaan. Ei se haittaa. No mä kerron sun mikä mä oon. Juu. Mä oon Emma ja mulla on hevonen tossa täällä mukana. Se on lupaus. Ja juu. Se on lupaus. Sen nimi on lupaus. Mutta se on myös tulevaisuuden lupaus. No en mä tiedä, se on aika vanha, niin ei se varmaan enää. Aina. Se on saattanut joskus olla, mutta ei se varmaan enää. Se oli varmaan Ravun lupaus, mutta se on siis ihan. Niin ei ollut Ravun lupaus siitä. No juu, mä oon Nea ja mä oon kolmostutkinnas ja mä näen varmaan kasvatuspuolelta ja sitten hengityksen. Mä oon Emilia, mä oon kolmostutkinnossa. Enkä mä tiedä vielä mihin suuntaan, ehkä hengityksen ravin verenpaine. No siinä tuli aika lailla kaikkea mitä on. Niin. Mä oon Anette ja oon kolmostutkinnossa ja ajattelin, että mulla joutuu hengitykseen ja sit mulla tulee varmaan. Mä oon Veera ja kaksoistutkinnossa ja varmaan rempalle haen ja ehkä tai kengitykseen. Sillä tienaa. Mä oon varmaan kertottu. Mä varmaan haan rempalle ja sit jos mä pääsin siihen, niin mä en varmaan valita. Kengitys. Tulevaisuuden ravilupaukseen. Täältä löytyy. Kyllä kun saa rahaa, mut sit se on fyysisesti kaikki homma. Tai mulla on nyt jo selvää jo kipeä. Niin vähän selkä niinku. Mä tiedän sen, jos on yläasenno, niin kyllä se niinku silloin Oikeesti. Kasvatuksen on ihan valmis. silloin sitä neurosella. Okei, en mä ehkä raville. Ei tule ihan voi. Eiks noi ollut? Eiks teekot oo kengittänyt oikeesti hevosia? Siis joo, Mutta niitä aloitetaan sellaisilla teurasjaloilla. Ai niin, no ne on varmaan jo aikaisemmin. Siis meillä on semmonen jalka. Ei niin. Ei. 3 viikon jälkeen me jo hengitetään. Niin mä tiedän. Niin kengitetäänkin. Siis ihan oikein jalka! Se on ihan oikein hevosen jalka. Niin, siis mä oon jalkalla ja Joo, se koko hevonen rahat. Ei se jopa sitä varten, että päästään vähän kiinni. Ai niin, se on kuollut. Joo! Se on ammuttukin sinne kengityspajalle ihan hyvät seinillä. Ei mitkä jutut. Tosi kiva, heti menee tällainen. Tää asia oli ihan hyvä. Juu. Eli siis vähän tyhmymmät päästä. Kaksois-kolmas-tutkinto on myös erittäin tyhmiä ihmisiä. Tässä näette 2. Okei, 5. Mitä? 2 tyhmää ihmistä. Okei, 5 tyhmää ihmistä. Niinku yhteensä meitä on 5 tyhmää ihmistä, mutta te 2 on... Te 2. Ja me. Te 2 ootte ne niinku oikeesti tyhmää. Eiks ne oo? Ennen. Ei, minä ja Anette ei olla niin tyhmiä, etkä saa käydä. Mutta Anette on blondi. Anette on blondi. Se on helvetti blondi. Anette on kans tyhmä, tässä on 3 tyhmää. Me ollaan Nean kanssa tosi fiksu ihan oikeesti. Paskata. Se huijaa. Mä oon hyvä siinä. Sitten meillä on täällä, meidän lisäksi meidän kämpässä asuu 3 muuta. Juu. Savolainen, Elisa ja Hinni. Se on aina hullu. Totta kai se on semmoista. Totta kai. Juh. Savolaisen ja Elisan tapaatte sitten joskus. Ne on nyt viikonloppukoton käynnissä. Niin mietittä välttämättä tapaa koskaan. Olipa. Se on ihan okei. Se on ihan okei. Juu. Ehkä joku päivä. Ehkä joku päivä. Jos mä sanoisin suositeltua, mutta se voi olla vähän haastavaa. Joo. Se on rakennusta vastaan sen käteen. Hyvä idea. Juh. On hyvä idea. Joo, okei. Vielä korjataan. Olennaista. Ei kai. Se on vaan ulkokka ykkössä. Se on paras. Avoimet Se on ovet, paras. aina kun me ollaan täällä ja ollaan hereillä, niin avoimet ovet. En ole myös ikkuna. Emma. Ei ole enää. Joo, ei oo enää ikkunoita täällä, ei. Me ollaan eristyksissä, siksi meillä on ikkunoita. Siksi me ollaan tämmösiä.